ei se varmaan mikään ystävä ole kuitenkaan. Ja mikä siis tämä 9 metriä nyt alaspäin pitäisi päästä? Sehän nyt onnistuu tietty hyppäämällä alas, mutta tota noin, niin mä en varmaan halua ihan vaan niin ottaa hypätä alas. Se ei ole ehkä se. Mä otan save. Koska se meni mun mielestä ihan hyvin. No ei se oikeesti mennyt, mutta tota noin. Se on fiilis, että pitäis saada tota noin. Siinä on sulavittu pikkapuu. Ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Rider scum. You scumbags. Toinen oli täällä jossain alhaalla. Se löysi mut. Niillä on aika hyvä tietämys siitä, missä mä menen. 50-50. Me otetaan super vasta. Joo joo. Se oli hyvä. Se oli hyvä. Nyt niitä taas on silleen niinku... Missed me. Jumalauta. Mä en, siis pitää vaan niinku luottaa tohon tota noin. Siis mitä nää heitot on? Mistä te viskaatte katon läpi liekit ja niinku mitä täällä tapahtuu nyt oikeesti? Come on. Kuka heittää nää lähet granaatit? Raiderit. Helvetti soikoon. I hate you guys. Mitäs siitä? Oh, finishing move. Tuleeko teitä nyt vielä oikeesti? Siellä on yksi tuolla ylhäällä, se on se tarkampuja. Jolla on todennäköisesti joku poikkaista vaulittu. Mitä nyt? Siellä. Mun täytyy sanoa, että se oli sellainen viiden tähden tota noin, molotovi. Sä et kuoli. Sä kuolit. Mä ollaan koko yö räiski, täällä niinku aamu rupee sarastamaan ja aina vaan siellä on väkeä. Jumalauta! Kuka niitä sikiä? Siis noita on alieneitä, että niillä on sellainen queeni siellä jostain, joka puskee persestään koko ajan silleen. Taas tuli uusi tyyppiä. Sen koiran kuppia. Kuka täällä kiroilee koko ajan? Voi että. Miksi teidän riderit pitää olla tällaisia? Ei, siis kukaan ei tykkää teistä. Mitä olette tällaisia? Mä en löydä mun objektiveja niinku mistään. Se on siellä. Pääsinkö mä siinä? Täällä jossain on alempana nyt on vihollinen. Edessäpäin alhaalla. Mun korkeudella. Up, sitä samaa, kun sä tulisit jostain esillä. Onks täällä? There you are, you little bastard. Joo. Wow. Wow. Älä nyt oikeesti lyö mua. Eikö me voida sopii tänne? Se on niinku... Mä otan sun ton bottlecapin. Ootko te nyt kaikki kuollu? Mä oon tappanut teitä 48, mä laskin nopeeta. Mä voin tappaa teitä 50, jos te kaikki nyt niinku... Jos te jatkatte tätä mulle ryttyilyä, niin... Mulla löytyy kyllä panoksia vielä tähän paljon. Ihan mukavasti, ihan mukavasti. Okei, mennään tänne. Mä en edes tiedä, mikä tää on meidän tehtävä, mä vaan tuun tänne tapaan kaikki. Mä uskon, että se on meidän tehtävä. Sitten. Mitäs me sitten tehtäis? Siellä mä oon ollut täällä, täällä on ruumiit. Eli tuohon nyt ei se ollut se paikka, minne pitää mennä. Oh god. Ehkä me pitäis koittaa ottaa sitä, että me tota noin, niin vatsiin heitetään se näyttää meidän objektiiveja, mihin pitää mennä, koska mä en löydä täältä mitään. Mitä nyt? Lopetan saatana se. Paksu cleaneri. Mä ollaan taas täällä. Ja nyt taas pitää mennä niinku ylöspäin. Siis maailman nihkeämpiä search-laitteja, siitä ei pääse mihinkään. Pitääkö mennä sinne hissiin ehkä, mikä siellä aikaisemmin oli? Mulla ei mitään käsitystä, minne pitää mennä. I have no idea. Ei. Onko se data? On. Quests.
First step. Kill the raiders, cover assembly. Siis mä oon aika lailla tehnyt sen jo. Kyllä. Ei täällä oikeesti oo enää ketään. Kolkyt metriä tonne suuntaan. Mennäänkö me tänne? Täällä on joku exit, mutta tää niinkun... Commonwealthiin. Sä haluisit, että mä menisin jonnekin tonne. Tonne tota noin. Plus, että menen koiraan täällä jossain. Sekin pitäisi vissiin hakea mukaan. Sitten taas juoksee johonkin turrettiin. Jonnekin turrettiin juoksee. Eikö nyt se on taas mennyt tänne? Okei. Voi että. Oh, ollaan hukas. Ollaan yhdessä hukas. Siellä lyödään päätä seinään. Merkuri, etkö sä tajua? En tajua. En todellakaan tajua. Mä vaan haluun pois täältä paikasta. Tää oli täällä todella ikävä paikka. Todella, todella ikävä paikka. Dogi, nyt sä tuut mun mukaan. Mä oon ollut liian kauan yksin. Hello. Follow. Come on. Let's go. Meillä on HP:t lopussa. Okei. Okay. Sanoiko tää mun sisämappi täällä mitään? Onko tässä sellaista niinkun inside? Local mappi. Mitä nyt vittua? Kiittikartta. Tuonne, että me ei ehkä tuolla päin käyty, eli pitäisikö me mennä sinne päin? Eli vähän niinku tonne taakse vasemmalle. Niinku tonne päin jonnekin. Harmi, että sinne ei pääse mistään tuolla. Mennäänkö me tänne? Ei me täältä pääse minnekään. Mennäänkö me tänne? Tuossa on tuo hissi, viekö tuo jonnekin? Siinä on itseasiassa tällainen medpack juttu. Pottakäppä jeppi, mennään taas. Siis mennäänkö tänne ylös? Teikö mä vielä mennä ylös? Mitä on tyyppejä vielä niinku? Sä oot... Raideri. Miten mä tapaan sut? Siellä on... Turretti. Ei mennä valoon. Ei mennä valoon. Joku meni valoon. I think it was a dog. Siis tota noin niin... Onko mulla granaatteja? Onko mulla granaatteja? Jaa, weaponi onhan, siis kyllä mulla pitäisi olla. Siis joo. Mä mitään ole. Tota noin, niin... Granaattia ei voi vissiin heittää enää. Silleen niinku... Miten meni näin omasta? Miten mä heitän granaatin? Eikö se altis pitänyt heittää granaatti silloin, kun sulla on granaatti valittuna? Vai jotain? Musta tuntuu selvästikin, että mä en ole niinku valmis tähän tehtävään. Onko mä niinku... En mä voi vissiin venatakaan täällä ja silleen hiilata itteeni. Hiilata itteeni. Mä en tiedä, siis mun Fallout-pelaaminen on aina sitä niinku, et... Tapa tai taistele, sen jälkeen niin kuin tabi auki ja syö vittu kaikki mitä sulta löytyy, koska sä oot niin saatanan kuolla. Ja sen jälkeen taas taistele.
Mä edelleen huolestuttu tuon radiation, mä en tiedä paljon. Ja mä en tiedä tuo punainen, siis lähteekö se jollain, niin kuin periaatteessa käytät steampackin jossain oikeassa paikkaan, niin sulta lähtee sitten tota noin. Niin. Eli meillä on 5 granaattia. Eli sä painat pohjassa sitä. Niin sit lähtee. Okei. Kiva. No niin, nyt mä osaan heittää granaatin. Käännös tarkoittaa siltä, että mä vetän jotain turppia. Eli ylös mennään. Tää on varmasti se paikka. Tää save siihen. Save siihen. Meillä on heltit maksia. Ja mä tota noin, niin ton tyttösen tuolta hoidan. Ei se olekaan tyttö, ja mä sitä hoidakaan. Missä se lähti pois? Onko tuo... Se on jonkunnäköinen mekki. Onko se niinku vihollismekki? Mä toivon, että se ei oo. Se todennäköisesti on. Mä en ottanut sitä koiraa vissiin mukaan. Ja mäkin kuulen sut. Mut missä? Mä en halua sun kippua. Joo. Dark Hatchet. Kiitos. Siellä on 2 turrettia tuolla katolla. World Peace. Voinko mä heittää granaatilla? Nyt se on onnistunut naatti. Se on just tollanen. Se oli vähän parempi. Mä en tiedä, mä ehkä tein jotain. I might did something. Siis joku complete tuli. Onnistuinko mä tappaa? Tapaako näitten leader, jolla on random granaatilla tätä vastaava? Mutta mä en oo kyllä Falloutissa niinku mitään muuta vihannu enempää koskaan niinku. Mä ottaisin Deathclawiakin tyyli koska tahansa, mutta niinku turretit on ollut niinku kyllä todella tuskaa aina. Tuplalaltauksella. Kiitos. Nyt hoidan tän toisenkin täältä. Mä nyt haluan tappaa nää kaikki ihan vaan sen takia, koska mä oon teille vihannu. Super angry. Jos. Missä on? Siellä on joku tyyppi. Vaan tsiikasi, missä sä oot, mä pääsen ampua. Come on. Se kuoli. Kuoleks säkin nyt peksiin? Ota yhden kritin tähän väliin. Pakko saada näyt nyt hengiltä hiljalleen. Sitten mennään tänne. Okei, täältä me nyt ei päästä mihinkään. Se on ollut kauan kuollaan täällä. Ollaanko me tapettu kaikki täältä nyt niinku aikuisten oikeesti? Saatiinko me tää tehtävä hoidettua? Mä vien teidän pitkät kalsarit ihan siis vaan niinku kostoksi siitä, mitä te teitte mulle. Miten mä pääsen tonne ylös? En tiedä. I'm so confused. Tää on meidän pistooli käyttö. Ja tuo searchlight mä haluan... Sut nyt helvettiin sieltä. Mä en jaksa olla valokeilassa. Tän cool. Okei. Okay. Mitä meidän tehtävä niinku sano tästä nyt sit niinku? Okei, okay, eli me voidaan tota noin, niin saatiin tehtyä. Mä haluan mennä tonne ylös, mitä pääsen tonne ylös? Mitä mä pääsen tonne ylös? Mä haluan mennä tonne ylös. Tekin olitte siellä, mäkin haluan mennä sinne. Mä pääsen kiipeämistä. Koska siellä saattaa olla jotain pelin parasta. Mut kun... Täällä ei oo portaita. Mikä mesta tää nyt on? Mä varmaan tuoltakaan niinku, ei mä nyt tollaista hyppyäkään tee. Mä nyt mikään Nathan Drake kuitenkaan. Kuitenkaan ole.
Missä täällä vielä valo muka räpsii? En tiedä, mä lähden pois täältä. Mä oikeesti nyt lähden pois. Mä haluan forget this place. Mä en oo ikinä ollut täällä. Muistan sen, kun elämä oli hyvää. Aika oli mukavasti meni, kuule. Ei silleen niin kuin, ei tarvinnut mennä tällaisiin tehdasalueihin tappaa 50. Mun on parempi saada tästä tehtävästä oikeesti jotain muutakin kuin 5 bottle cappia. Jos näin käy, niin mä tapaan se kaksi tyyppiä, mä vien niitten tomaatit ja kaikkea. Rupee niin badassiksi tässä. Mä en ollut aina badass, mutta tää maailma teki musta badassin. Kahvikin loppuu. Joo. Näis kyllä joo. Tää joku latausruudut on kuitenkin aika kovia. Siis mietit, että me nyt kuitenkin ollaan periaatteessa samassa rakennuksessa edelleen. Vai tultiko me pihalle? Oliko tää? Ei. Siis voi olla, me ehkä itse asiassa taidettiin tulla pihalle. Joo. Mikä sinänsä on tosi paskaa, koska meidän pitää hakea meidän koira, joka me nyt unohdettiin sinne jonnekin. Our dog. Siinä pitäisi me päästä nukkumaan kyllä, koska ja tota noin, niin tämän kuikseivi siihen. Uni maittais. Missä se meidän koira nyt sitten menee? Mistä me tultiin tuolta sisällä? Pitäisikö me käydä? Tässä niin, kyllähän nyt joudutaan. Hiljaa, oikeesti. Mä joudun mennä tänne takaisin, koska tota noin, niin se voi olla, että se ehkä se dogi spawnaa jossain vaiheessa, kun menet tarpeeksi pitkälle, mutta mennään nyt hakemaan poika. Siellä se istuu peloissa. Palavan turretin vieressä, että mitä tapahtuu. Mihin isäntä meni? Isäntä lähti. Isännällä meni hermot. Ja varmasti voitaisiin ehkä luuttaallakin tää vähän fiksummin, mutta meillä rupeaa kans olemaan vähän reppu täynnä, niin mä en tiedä, onko se... Onko se siinä määrin kovin kannattavaa? Koska mikään ei ole hienompaa kuin over encumbered. Mikä ihme onkaan. Hei poika! Hey. Tuu, mennään. Come on! Let's go! Nice. Ja itse asiassa pitäisikö mun jopa tota noin, niin se, että me nyt ollaan aika hyvin seikkailtu. Voidaanko me koittaa fast travelia silleen, että pystytäänkö me fast travelaamaan? Tämä on mappi. World mappi. World peace. Voidaanko me tonne silleen niin kuin... fast travel. Joo. En missä. Eli ulkoa voidaan. Voitais itse asiassa ottaa kyllä tota noin. Meenkö mä nyt oikeesti? En varmaan mene taas. Eikö meenpä. Okei. Okay. Voi. Niin ottaa mahdollisesti ehkä niin kuin ensimmäinen fast travel. Joo. Ja lopetella tää pelikerta sitten tähän. Oli kyllä todellista taistelua. Täytyy sanoa kyllä, että hermo meni, joo. Tai en mä tiedä, kai me nyt voidaan juosta. Ei se nyt hirveen kaukana. Tää on niitä ghouleja kanssa, niitä kanssa pitää varoa. Joo. What the fuck? Antaa ghoulien olla siellä kaikessa rauhassa. Me hipsitään tästä nopeeta vaan ohi. Me ei haluta häiritä kenenkään elämää. Ghoulitkin on joskus ollut ihmisiä. Hyviä tyyppejä. Joten ei siitä mitään hätää. Joo. Mä en tiedä, mulla jotenkin sille, siis täytyy sanoa, että tää räiskintä toimii tässä huomattavasti paremmin mitä aikaisemmissa. Aikaisemmissa ja mä en tiedä, niin, no isohan syy tohon, minkä takia nyt on vähän vaikeeta tää räiskiminen, vaikka toimiikin paremmin on just tuo, että kun tää ei ihan täysin voimin jaksa pyöriä aina tietyissä tilanteissa, varsinkin on sisätilat tuntuu olevan vähän ahtaita tuota FPSn kanssa. Me voitais varmaan koittaa jotain tällaista performance-modia, että jos se vähän auttaisi tähän ahdinkoon, mutta tota noin, niin
Se, että mikäli vertaa esimerkiksi kolmoseen, niin huomattavasti sulavampaa tuo räiskintä on, ja ei periaatteessa niin sellaista vats-painotteista, mitä se aikaisemmin on, mikä toisaalta on ihan hyvä juttu, mutta sitten samalla se oma on vähän kuullut sitä, että se nimenomaan on se, mikä vähän syö sitä Falloutia pois tästä, eli se, että tästä on tullut vähän sellainen räiskintäpeli siinä määrin. Ja en mä tiedä, jotenkin mä ehkä toivoisin, että tuo vatsi olisi edelleen ajan pysäyttäjä, koska itselle se nyt niin, huono raudan vuoksi on vähän sellainen what the fuck is that? Me ei mennä sinne. Me mennään tänne. Poika tuu, et lähde haastaa. Niin, se on itsellä vähän sellainen escape tuo vatsi ollut aikaisemmin. Justi, että jos ei oikein ihan tiedä, että miten tässä taistelut pitäisi tehdä, niin saa vatsin kautta vähän paussattua ja samalla sitten vähän strategiaa suunniteltu uusiksi, niin sitten taas, että sekin ollaan vähän niin kuin viety pois sillä, että se on tullut slow motion yksi, mikä toki on tosi siistin näköinen, mutta. Vaatii paljon totuttelua. Tuo nyt oli kuitenkin ensimmäinen iso taistelu, mitä me ollaan käyty tässä pelissä, ja se oli aika työläs. Ehkä vähän liian kova taistelu näin alkuun, täytyy sanoa suoraan kyllä. Mut me selvittiin siitä. Se, että meillä ei ole mitään oikein armoria, me pitäisi varmaan jonkunlainen armori jossain vaiheessa hoitaa. Katsotaan, jos päästään sinne Diamond Cityin, jos me siellä ruvettaisiin sitten vähän shoppailemaan. Shoppailemaan, niin päästäisiin vähän varusteissa parempaan kondikseen ja oikeasti laittanut asekin jonkunnäköiseen järjestykseen, että miten. Koska sekin vähän niinku söi sitä. Oh my god. Mut hei, me selvittiin! Täällä on tällainen karavaanikaveri. Älä nyt ammu sitä kuitenkaan. Mitä te istutte täällä vaan niinku? Tää on tällainen, mä haluan nähdä tän tyypin. Moi! Mikäs näitten nimi? Ei tää Brahma. Joku tällainen. Kelle mä juttan? Mä juttelen sulle. Niin. At least it's honest work. Hei! Mä tykkään tästä, miten tää periaatteessa tulee näihin keskusteluihin, yeah. Tää tyyppi. Esimerkiksi nuo 20 tossa. Join a Minuteman. Took care of them. Don't need to worry about them. I took care of those raiders for you. No kidding? That's the best piece of news we've had here for a good long time. So we've been talking. We decided if you came through for us, we'd join up with the Minutemen again. If we want things to get better, we've got to start helping each other. So we're in. You can count on us if you need help down the line. Thanks again, Fred. Okay. No niin. 102 potlekäppiä. Saman tien. Okei, 50 me puhuttiin, jos 50 tulee, niin se on sit niinku, sit se on luoti päähän, mutta me saatiin pikkasen enempi. Mut joo, me voitais tällä kertaa varmaan lopetella tähän, mä en tiedä yhtäänkaan, kun mä oon pelannut, mutta tota noin. Ensimmäinen tällainen sidequest ja tota noin sivutehtävä, joka oli aika taistelupainotteinen ja kova taistelu oli ihan siis monella kantilla, mutta päästiinkin läpi. Ja seuraavan kerran varmaan ruvetaan tuonne Diamond Cityin päin lähtemään sitten katsoa, mitä siellä tulee vastaan. Ja jos me saatais käytettyä tää hyväkseen, että me saatais noille jopa myytyä jotain kamaa, koska meillä on aika paljon roskaa repussa niin sanotustikin. Että saatais heitettyä vähän kauppialle pikkasen. Ja siitä potlecapsen itselle sitten, niin se voisi olla ihan sellainen kiva juttu. Leveli meillä ottamatta, se varmaan otetaan ensi kerran, katsotaan mihin suuntaan. Vai säästetäänkö perkkejä johonkin, menee ja tiedä. Mutta tota noin, niin pisteitä. Mä en tiedä, pystykö niitä tai onko fiksu säästää vai saadaan ne laitettua. En mä tiedä. Katsotaan niitä ensi kerralla. Mut joo, nyt lopetellaan tähän. Kiitoksia aika paljon seurasta. Mä olin Merkuri, tämä oli palanen Fallout 4 ja tämän parin tullaan tässä varmasti lähiaikoina palaamaan uudemman kerran. Ei muuta kuin oikein loistavat jatkot vaan teille kaikille ja se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi!